Pohdiskelua. Tämän podcast-sarjan tarkoituksena on pohdiskella asioita, jotka ainakin ihmetyttävät, elleivät jopa ärsytä allekirjoittanutta. Tällä kertaa puhutaan sellaisesta jutusta, mikä enemmän tai vähemmän hyvin montaa ihmistä ärsyttää, mutta tämä vaikuttaa kyllä kaikkien ihmisten elämään. Se asia on myöhästely. Kaikki varmasti, tai ei kaikki, monet tietää sen hetken, kun olet jossain ajoissa, hyvissä ajoin, odotat. Oot saapunut paikalle ja todennut, että hyvä, 10-5 minuuttia vielä siihen aikaan, jolloin pitäisi tavata kaveri tai kokouksen alkaa tai mitä ikinä. Ja sitten sä odotat. Siihen sovittuun aikaan asti ei ole mitään ongelmaa, koska sä oot vaan itse etuajassa. Mutta sitten kun ei ala ketään näkyä, kello on just sen verran, kun milloinka sovitte näkevänne tai kokouksen piti alkaa tai mitä vaan, niin ei mitään. Ehkä kokouksen alussa tai joku isomman porukan tapaaminen, niin suuri osa porukasta on paikalla, mutta sitten on näitä, jotka tulee ihan kohta, on matkalla. Tai sitten niistä ei kuulu yhtään mitään. Siinä vaiheessa alkaa turhauttaa, että miksi mä näin kaiken sen vaivan, että olisin ajoissa, kun toinen ei selkeästikään välitä. Joskus voi tulla jotain itsestä riippumattomia esteitä. Yksinkertaisesti bussi juuttuu ruuhkaan, auto päättää levitä, taitat nilkkas just kun oot tulossa ja joudut lähteä lääkäriin tai jotain. Näistä kaikista voi ilmoittaa. Hei sori, venähtää koska, mutta myöhästelijät ei ilmoita. Tai jos ilmoittaa, niin se on tyyliin on kohta siellä. Ja se kohta omasta mielestä se on 50 minuuttia. Mä oon todennut, että myöhästelijöiden mielestä se on puoli tuntia tai tunti. Ja se vähän ärsyttää, kun itse on töiden jälkeen pitänyt hirveätä kiirettä, että käy pikaisesti suihkussa, vaihtaa vaatteet, ehkä syö vähän jotakin, ellei ole tarkoitus mennä syömään. Ja sitten kiiruhtaa tukkaputkella paikalle ja päätyy sitten odottelemaan toista tunnin tai puolitoista. Erityisärsyttävää se on se, jos on tarkoitus mennä syömään ja ei ole syönyt mitään ja on jo hirveä nälkä. Tai vaikka olisikin ehtinyt syömään, mutta jos olisi tarkoitus mennä jonnekin, vaikka kiertämään vaikka museoon tai johonkin paikkaan ylipäätään, millä on sulkeutumisaika, niin tämän myöhästelijän vitkuttelu syö sitten sitä aikaa nauttia tästä asiasta, mitä on menossa katsomaan tai tekemään. Ja vähintäänkin se nostaa hikikarpaloita otsalle, jos on vaikka sovittu, että mennään katsomaan elokuvaa ja toista ei näy ja kohta pitäisi jo istua siellä elokuvateatterin penkissä. Itteeni se suorastaan hermostuttaa ja suututtaa, että eikö oikeasti voi tehdä asioita ajallaan niin, että ei tarvitse sitten viimeisenä raahautua teatteriin pikkasta ennen alkutekstejä. Myöhästely, se voi olla tapa tai piirre. Jos se on tapa, siitä voi opetella pois. Jos se on piirre, siitäkin voi opetella pois, mutta se vaatii ehkä erilaista opettelua. Se voi olla myös tottumus. Muut odottaa mua. Ihan sama, että onko se tapa tai piirre tai tottumus, niin se on hyvin epäkohteliaista muita kohtaan. Etenkin jos puhutaan työelämästä, se on piittaamattomuutta työkavereista ja koko työyhteisöstä, yrityksestä. Se on ylimielistä muita kohtaan ja se ajan mittaan myös syö luottamusta. Tavallaan siihen voi varmaan tottuakin. Varmaan joillakin on kaveripiireistä tuttua se, että sitä yhtä saa aina odottaa. Mutta miksi te muut odotatte sitten tätä myöhästyjää? Tämä myöhästyjä vaan tottuu siihen, että muut ottaa mua ihan samaa lähenkö mä nyt vai puolen tunnin päästä. Tai jos sä oot liian optimisti, että sä luulet olevasi nopeampi ja pääseväsi paikasta A paikkaan B nopeammin kuin on realistista edes ajatella, niin aika herätä. Koska kuten sanottua, myöhästely on ylimielistä ja epäkunnioittavaa toisia kohtaan. Ja
Myöhästelystä voi tulla hyvinkin iso ongelma, jos se sama ajatusmalli pääsee leviämään laajemmalle elämään. Esimerkiksi jos sä alkuun vaan myöhästelet kaverien tapaamisesta, sit jos optimistisuus tai ylimielisyys ottaa valtaa ja ajattelet, että kyllä sä kerkeet sinne töihinkin, että no kyllä ne ottaa, ei se on niin justiinsa, niin työelämässä, kun sun vuoro alkaa, se alkaa ja sä oot silloin tekemässä sun töitä. Tietysti on hyvin erilaisia työnkuvia, joissa ei välttämättä tarvitse olla juuri tietyllä kellonlyömällä joka aamu työpaikalla, vaan työpäivä voi alkaa milloin mistäkin ja millä tavoin etätyöskentely tuo oman mausteensa tähän ja ylipäätään työnkuva. Mutta kaikissa töissä on asioita, jolloin pitää olla tiettyyn aikaan tietyssä paikassa, jotenka semmoinen ajatusmalli, että kyllä mä ehin tai kyllä muut odottaa, niin se voi ruveta sitten vaikuttaa myös työnantajan luotettavuuteen asiakkaiden nähden, mikä on taas hyvin piittaamatonta ja töykeätä käytöstä työnantajaa kohtaan. Tosi pitkälle mennessään tämähän tuottaa varoituksia ja voi myös viedä irtisanomiseen, jos tätä myöhästelyä ei sitten laita kuriin. Ja sitten jos laajenee ystäväpiiristä, perheenpiiristä, työelämästä, ylipäätään elämän hallintaan tai talouden hallintaan, niin laskujen maksaminen aina myöhässä, se tuottaa ongelmia, koska sitten tulee maksumuistutuksia ja jos on lainaa tai muuta, niin korkoja alkaa kasvaa, mikä taas isontaa maksettavaa summaa. Todella ääritilanteessa. Siitähän voi lähteä vaikka asunto alta, jos asuu vuokralla. Tai no miksei vaikka omakin talo, mutta jos se ei ole vielä kokonaan maksettu ja osa on pankin, niin siinäkin omat ongelmansa tulee, jos lainaa ei lyhennä ajallaan. Ja mitä mä haluaisin tietää, niin on se, että mitä ihmettä, eikö nämä ihmiset tunne häpeää siitä, että he myöhästyy. Koska ainakin omalla kohdalla se, että mä en ole 5 minuuttia ennen jotain ajankohtaa jossain, niin tuntuu jo, että mä myöhästyn. Ja pientä paniikkia on jo sitten askelissa havaittavissa. Ja ai kauhea, jos mä oikeasti myöhästyn. Nolottaa niin hemmetisti. Mutta nämä tapamyöhästelijät, näiltä vissiin puuttuu tällainen kyky kokea nolostumista ja häpeää siitä, että myöhästyvät. Tämä on kanssa hyvin raivostuttavaa, koska monesti nämä myöhästyjät ei välttämättä muuten ole mitenkään ylimielisiä tai töykeitä. Eli onko myöhästyminen vaan semmoinen vähemmän ruma tapa olla töykeä? Oli miten oli. Ei se hyvä tapa ole ainakaan. Se on todella raivostuttava ja aiheuttaa kanssaeläjille hankaluuksia, kun miettii nyt vaikka jotain kokousta tai tapaamista ja siitä on myöhässä, niin sehän syö vaan sitä aikaa käsitellä haluttuja asioita. Tai kuten aiemmin sanoin, niin kaverien ystävien kesken, vaikka en tiedä taidenäyttelyssä käynti, niin sehän lyhentää vasta aikaa olla siellä, varsinkin jos alkaa sulkemisaika lähestyä. Tai jos on suunniteltu muuta menoa sen jälkeen, niin valitettavasti kello raksuttaa eteenpäin. Ja jos on mietitty, että ollaan tiettyyn aikaa jossain muualla sitten, niin no sitä ei sitten kerkeä kierrellä niin paljon tai tehdä tai kokea, mitä on ikinä meinattukaan. Hyvin törppöä, sanon minä. Tämä myös syö sitä luottamusta pidemmän päälle, koska siitä tulee sellainen olo, että eikö me olla tai enkö minä ole tarpeeksi arvokas tuolle ihmiselle, että hän näkisi vaivaa tulla ajoissa paikalle. Ja voi ruveta miettimään myös silleensä, että jossain työyhteisössä, harrastuspiirissä, missä vaan, niin halutaanko sille antaa jotain vastuutehtäviä, koska myöhästely nähdään tosi monesti semmoisena leväperäisyytenä ja vastuuntunnottomuutena. Jos oot myöhästelijä, mieti, haluatko olla muiden silmissä vastuuntunnoton ja ylimielinen törppö vai haluatko olla mukava ihminen, jonka kanssa on hyvä suunnitella tekemistä ja mennä ja tehdä ja kokea kaikkea ja jolle voi antaa vastuuta. Ja jos oot tämmönen myöhästelijä, niin ihan sama onko se tapa tai sun piirre tai tottumus tai mikä vaan, siitä voi opetella pois rutiinit, ennakointi, opettele sanomaan ei,
kaverit ja ystävät, työyhteisö voi tukea tässä muutoksessa. Myöhästelijä oppii myöhästelemään vähemmän tai korjaamaan tilannetta fiksummaksi. Mutta kyllä siihen vaatii aika paljon tekijän itsensäkin panosta, että tarkastelee rutiineita, unirytmiä, ennakointia. Että jos on liian optimistinen siitä, että kyllä mä kerkeen myöhemmälläkin bussilla tai kyllä mä kerkeen ajaa tuon noin ja noin nopeasti, niin sitä voi ruveta tarkastelemaan, että kerkeenkö mä ihan oikeasti. Että jos mä en ole vaikka 5 vuoden aikana ikinä mennyt tuota matkaa niin nopeasti kuin on luullut, niin sitten sinne voisi tunkea sen ekstra vartin tai ekstra tunnin. Ja jos kalenteri menee liian täyteen, että yksinkertaisesti joistain jutuista myöhästyy, koska tekee jotain muita juttuja, niin se ei-sanominen on aika kiva siinä vaiheessa, että sanoo vaan, että sori en kerkeä tehdä, koska mulla on nämä ja nämä ja nämä jutut. Ja ylipäätään sellaista realismia, että ja kaikkea se voi aiheuttaa pitkällä aikavälillä. Just tämä luottamusjuttu ja välien kiristymiset ja muut. Tai sitten, että haluatko menettää työpaikkaa sen takia, että myöhästelet. Että jos aina, varsinkin nuorempana, kun ei ole työkokemusta juurikaan ja näin, ja jos joka työpaikasta pistetään pihalle sen takia, että myöhästelee töistä, niin sitä voi ruveta olla aika hankala löytämään töitä. Että siinä voisi vaan asettua muiden asemaan ja vähän miettiä, että miltä se muista tuntuu. Ja sitten ylipäätään miettiä tilannetajua, että milloinka se on ihan totaalisen kiellettyä suorastaan myöhästyä. Kyllähän kaikki ihmiset myöhästyy joskus jostain, että mitä arkisempi asia, niin sen tavallaan ymmärrettävämpää on joskus myöhästyä. Mutta mitä harvinaisempi ja tärkeämpi asia se on, niin sen vähemmän hyväksyttävää se on. Esimerkiksi vaikka työhaastattelu, älä hemmetissä myöhästy siitä. Joka viikkoiset sählytreenit. Joskus voi myöhästyä, koska joskus vaan elämä menee niin, että itsestä riippumattomista syistä ei kerkeä ajoissa paikalle. Jos oikeasti välittää ystävästä, työkaverista tai alaisesta tai kenestä vaan, joka on lähipiirissä myöhästelijä, niin voi kysyä, että mitenkäs sä oot aina myöhässä. Tai mitenkäs nyt taas meni tälleensä, että tulit myöhässä ja tälleensä. Että osoittaa semmoista välittämistä ja sitten kyselee sitä ja koittaa ehkä herätellä vähän toista ajattelemaan sitä, että niin, voin tehdä muuten asiat eri tavalla ja mitä kaikkea se voi vaikuttaa muiden elämään. Ja en sano, että olisi helppo keskustelu, mutta etenkin kaverien ja ystävien kanssa niin joskus vaan tulee hankalia keskusteluja, jos ei halua lakaista kaikkea maton alle, mikä ei ole pidemmän päälle hyvä asia. Ja jos oikeasti välittää toisesta, niin vaikka se ei toisesta tuntuisi välittämiselle se, että kysellään, miksi sä oot myöhässä aina ja näin, niin fiksut ihmiset tajuaa, että yrittää vaan hyvää. Ja varsinkin jos he huomaa sitten tänne, että hetkinen, voisin kyllä muuttaa käytöstäni, niin toivottavasti jossain vaiheessa hekin ajattelee, että ihan hyvä, että toi vähän katto kaverin perään, niin sanotusti. Mutta se on taiteilua nuoralla suorastaan, että millaisessa tilanteessa ja millä sanoilla ja millaiselle ihmiselle. Että mitä läheisempi, niin sen ehkä helpompi tai joissain tilanteissa vaikeampi sanoa. Sen riippuu myös paljon ihmisten persoonallisuudesta. Mutta mä vaan niin paljon haluaisin, että ihmiset tajuaisivat, että myöhästely ei ole mitenkään hyvä juttu. Ja mitenkä paljon sydämen tykytyksiä se aiheuttaa muille. Ja tietysti me epämyöhästelijät, mekin voidaan muistaa ehkä, että tilanteesta ja ajasta ja paikasta riippuen ei aina ihan tarvitse stressata niin paljon, jos joku ei ole sekunnilleen oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Ja meidänkään on turha jäädä niuhottaa siitä, vaan me voidaan tehdä osamme, että myöhästelijät eivät enää myöhästelisi.